Ajetaan neliökyroskoopilla. Suoraan oikealle. Vähän käännetään kameraa, niin se näyttää tuolta. Eka tehdään kyroskooppiohjelma, mikä ajati annettuun suuntakulmaan. Silmukka, kyroskooppi, matikkalohko ja ratti. Päälle tehoks kannattaa laittaa hiljainen, yleensä toimii paremmin. Tämä on A, niin suuntakulma 30 astetta. Lasketaan suuntakulman ja nykyisen kulman erotus. B minus A kertaa kääntö kerroin. Olkoon se C. Toi pistetään ohjaukseen. C laitetaan lukemaan ja kokeillaan toimii. Siellä kääntyy. Hyvin menee. Tällä saadaan tehtyä 4. Laitetaan näitä vain 4 peräkanaa. No ja suuntakulmat jokaiseen oikein. Eka 0, sitten 90, 180, 207. Testa. Varaan menee. Kääntyy hienosti. Ja kääntyy ja menee taas suoraan. Ja kääntyy ja menee suoraan. Ja aika lähelle lähtöpistettä tulee. Kohtuu hyvä. Mutta nyt tämä on pitkä koodi. Tehdään tästä vähän lyhkäisempi silmukan avulla ja muuttujilla. Muuttujat löytyy punaisesta salkusta. Yksi uusi silmukka sinne. Tätä kierretään 4 kertaa, koska me halutaan 4 kertaa kääntyä. Paine 4 on 4 sivua. Muuttuja, tehdään uusi muuttuja sinne, kulmanimine. Siihen talotetaan eka 0, se on ihan hyvä. Jokaisen 5 sekunnin ajon jälkeen niin lisätään vaan kulmaa 90 astetta. Matikkalohkolla se sujuu helposti. Luetaan kulma, lisätään siihen 90 ja talotetaan se takaisin punaiseen salkkuun. No, vielä täytyy muistaa lukea kulma ja sijoittaa se sisimmässä silmukassa niin ajosuunnaksi. Tässä sen pitäisi olla. Kokeillaanpa ja teepä itse paremmin.